Moikka! Kiva, kun tulitte katsoa tätä mun ensimmäistä puhuttua YouTube-videoa. Ja tämähän oli Q&A, eli te saatte kysyä, mä vastaan teille. Ja kohta päästään niiden kysymysten pariin, mutta pahoittelut vielä, että tämä on kestänyt, kun on ollut vähän oikosulku. Tietokoneen kanssa vähän häimmän käkkärää, niin ei ole saanut tehtyä tätä ulos asti. No niin, eli ensimmäinen kysymys on, että miten mä voin? Mä voin tosi hyvin nykyään. Tai no on niitä huonoja päiviä, mutta on niitä parempia päiviäkin nyt ollut ton mielialan kanssa. Ja nythän mä sitten aloitin tässä elokuussa koulun mediapuolella, että mä opiskelen valokuvaajaksi, niin sekin tuo sitten sitä iloa tuohon arkeen ja muuta tekemistä. Sitten oli semmoinen kysymys kuin parisuhde. Te hirveästi kyselette sitä mulla. Mä oon päättynyt se, että mä en puhu mun parisuhdeasioista tai mistään tämmöisistä julkisesti täällä. Mä pidän ihan omana tietona, ja jos joku nyt haluaa tulla niin kyselemään, niin voi sitten tulla yksityisesti mulle kysymään Instagramissa tai muuta. Sitten oli semmoinen kysymys kuin 3 tärkeintä asiaa perhe-elämässä. Niin mun mielestä nyt siinä on ainakin kaiken A ja O se, että lapset voi luottaa 100% aikuisiin ja niillä on hyvä olla. Ja sitten että kaikilla on hyvä olla. Ja niin kuin se niin sanottu tiimityö toimii sitten. Sitten kysyttiin vähän semmoinen jännempi kysymys, että onko Kerava kohdellut hyvin? On tää ihan hyvä kaupunki asua, vaikka täällä nyt vähän väliä on jotain erikoisuuksia. Mutta kaipa niitä joka kaupungissa on niitä rikollisuutta ja pahoinpitelyitä ynnä muuta. Multa kysyttiin, että miksi YouTube? Niin mä ajattelin vaan, että mä haluan jotain uutta ja haastetta elämääni. Ja mä sitten päätin YouTuben ottaa ja katsotaan mitä tästä nyt tulee. Alku ei näyttänyt kyllä kovin hyvältä, mutta toivottavasti tää nyt lähtisi luonaamaan tästä ja oppisi puhumaan rohkeasti täällä. Ja tää ei ole siis mun vahvinta alaa puhua täällä niin kuin kameralla. Et saattaa tulla vähän tämmöisiä töks-videoita, mutta koittakaa kestää, kyllä se siitä ajan kanssa. Sitten oli semmoinen kysymys, että mitä mä haluaisin kaikista eniten. Niin mulla ehkä olisi se kaikista tärkeintä, että lapset pysyisi terveenä ja saisi olla hyvin. Että ei olisi mitään niinku flunssia tai vastaavia. Tietty itsellä olisi kiva, jos niinku migreeni ei olisi koko aikaa läsnä, mutta se on hyvin usein nykypäivänä ollut mulla kaverina tässä arjessa. Mun lempikukkaa kyseltiin ja se on tosiaan oksaneilikka ja se on myös semmoinen, minkä mä saan pidettyä hyvin elossa, ettei kuivu tai kukahda nopeasti. Sitten oli semmoinen kysymys, että mistä mä haaveilen. Niin mun haaveeni on se, että olisi stressitön ja terve elämä ja sitten, että saisi niin lasten kanssa matkustella vapaa-ajalla. Ehkä niin eri maissa ja miksei Suomen sisälläkin. Multa myös kysyttiin se, että jos mä en Suomessa haluaisi asua, niin missä mä haluaisin. Niin kyllä mä sanoisin, että se on varmaan Saksa, Ranska tai Espanja. Sitä en kyllä tiedä miksi Ranska, mutta ainakin Saksa tai Espanja. Jos sais syödä herkuiksi loppuelämä, niin olisiko se suolainen tai makea? Mutta mä oon nykypäivänä ollut semmonen enemmän tuo suolaisen ystävä. Makeata mä en niin paljon syö. Joskus on niitä hetkiä, että haluan vaikka irtokarkkeja ostaa ja syödä niitä, mutta muuten nykyään on niinku suolaisen ystävä. Että kyllä se varmaan se suolainen olisi. Etenkin just joku suolainen piirakka, savulohipiirakka tai kinkkupiirakka tai muu vastaava. Kauhean kun muottaa ryppynen koko ajan. Mä en tiedä miten se tolleen
Ehkä se on outoa kirjoitella tai niinku jutella tänne, niin rypistyy.